Kysyy Kärme Ali. Päivää. Krista, mä olen Ali Kärme. Mä olen hyvin onnellinen. Mä olen uuden kärmeen saanut hyvin huokella. Ostin kirpputorilta. Vanha kärme itseltä kuoli. Jano. Ja tämä kärme ei maksanut paljon mitään. Se on erittäin hyvä. Sen edellinen omistaja katosi vallan ja kärme jäi pitkäksi aikaa lojuskelemaan ja tämä ei maksanut tosiaan paljon mitään. Siinä on semmoinen yksi puoli, vaan että täytyy olla aika tarkkana tässä, kun se on absoluuttinen hyvelkorva sille, että se ei tykkää, kun on paljon vääristä äänistä, mutta onneksi minä olen virtuosi juttiin soiton kanssa. Uska daraa on kallut. Ei se nyt niin väärin soittanut.